Ehkä se, että täällä kirkonkylässä ei ollut oikein paikkaa, missä kokoontua, paitsi seurakuntatalo ja sitten moni mielti sen pelkäksi niin hautajais. Että jos oli iloisempia juhlia, niin tarvittiin tila. Keittiö tehtiin ja hankittiin koneet sinne. Pihamaa tehtiin, ikkunat on vaihdettu, talo on maalattu, tehty uusi katto, ilmalämpöpumppu on hankittu ja ilmainen soittotila on remontoitu orkesterien käyttöön. No niin, tietenkin kiviaita tehtiin. Kun siinä oli vanha kiviaita, niin sitä oli tosi hankala pitää puhtaana. Ihmiset on ottanut tämän talon tosiaan käyttöön. Että on häitä, rippijuhlia, on muistotilaisuuksia, on syntymäpäiviä, on kaikenlaista. Onhan se tietenkin, kun tämä on näin keskellä tätä kylää, niin että tämä on hyvässä kunnossa ja pidetään tonttikin hyvässä kunnossa. No mä nyt oon hoitanut nämä nuorisoseuran hankkeet ja samaten sitten kortesjärviseuran hankkeet Aisaparin kautta. Että täytyy sanoa, että kiitos sieltä. Sieltä on tullut aina apu, jos on ollut jotakin kysymyksiä.